Etunimi. Ville. Sukunimi. Heiskanen. Seura. Vammalan lentopallo. Pelinumero. 13. Pelipaikka. Yleispelaaja. Syntymäaika. 7.5.85. Ensikosketuslaji. Nilsiassa kolmossarjan treeni 2001. Peliuraan eniten vaikuttanut henkilö. Markus Silvendonen nujakka. Makein voitto. Kaikki tällä kaudella otettu. Mikä harmittaa vieläkin? Viime viikolla kun tapu. Eksoottisin pelimatka. Unkariin. Rakas vihollinen. Mutalandrien. Miten vietät laatuaikaa? Kotona avovaimon kanssa. Paras näkemäsi elokuva? Nyt tuli pahaa. Paras näkemäsi elokuva. Ring. Tumma vai vaalea? Tummahko. Peliuran jälkeen. Kotona.